Okei, se oli virhe! Hei vaan taas kaikille, tervetuloa taas kerran uuden peliailuun. Tää ei kai oo indie-peli, mutta tää todennäköisesti on indie-peli, mutta mä en oo täysin varma. Mutta anyway, tämä on Raise the Sun! Mä todella tosi paljon tykkäsin tästä peli-ideasta, kun mä oon testannut tätä peliä aikaisemmin mun kaverin Pleikkari nelosella, silloin kun tää oli ilmaisena Pleikkari plussalaisille, niin mä oon aina halunnut pelata ja kokeilla tätä peliä, ja nyt mä vihdoinkin saisin chance, joten mennään suoraan play, I know, ja tää on periaatteessa Endless Runneri, jossa on ihan jumalattomalla musiikki. Tää on periaatteessa Endless Runneri, mutta sä niinku ajat niinku vähän niinku vastaan aurinkoon, että sä tuo aurinko tuolla taustalla niinku näkyy. Se tosiaan se ei saa puolta loppuun, koska muuten sitten muuten se sitten sä häviät tän niinku tän matsin ja sit se on sillä selvä. Ui, vittu, mä en saanut näitä. Kiitos lintu! Sä oot kiva kiltti lintu! Sä voit antaa mulle lisää. Ja jos mä menen tolleen varjoon, niin mun aurinkoenergia tosissaan saattaa uupua ja sitten mä tosissaan saatan räjähtää siinä mielessä. Mä painan väärää nappia. Mä en pitänyt tuota tehdä. Oh well, se oli ensimmäinen yritys pitkästä aikaa tätä peliä, koska sitten viime kerrassa on oikeasti aika, kun mä testin tätä. Mistä mä loikkaan? Mä nyt en täysi varma. Enkä tuosta. Nope. Joo, tuosta pausetta. Okei, whatever. Meillä nähtävästi on vielä jumppia, joka on silleen... Joo, muistaakseni jumppi oli niin kun... Jumppi oli Se oli upgrade. Oi, tämä on liian haastavaa mulle. Aaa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 
tai näitä mitkä sydämeitä, whatever, niin sitä enemmän saat sitä pistettä ja sitä enemmän saat vauhtia. Oh, personal best all time, siellä se näkyy. Se on, ja tää on niin mukava, millä tavalla tää niinku tää UI ja tää tyyli, millä tää on toteutettu. Mä todella paljon dikkaan tästä tyylistä. Tää on niinku tosi, tosi ihanan näköinen peli. Mä rakastan tätä. I love it. Ja sitten tää on niinku, vaikka tää on tämmönen tosi simppeli värikäs, tää on tämmönen harvaa, niin se on silleen, se ei haittaa, koska tää niinku toimii tähän tarkoitukseen, koska jos tämmönen peli olisi tosi semmonen distraktaava, niinku täynnä semmosia lintu rauhoitu ja yes. Niin jos tässä on tosi paljon semmosia tosi hassuja värejä niinku näkyvissä, niin sitten nyt päästään tähän vähän niinku nidigritiinkin tähän. Tää on vähän niinku joka kenttä rupeaa aina haasteellisemmaksi tulemaan, kun tota mitä pitemmässä pääset. Niin tuota fuck! Mä en saanut kääntää tarpeeksi nopeesti, mun juttu ei kääntynyt. Tuolla näkyy aina noin tasks, niinku tuossa lukee, että mä pystyn komplittamaan, niin mä sit mä saan upgradeja. Joten sitten tultiin, poop, Blake Alex Crowd, yeah! Ja nyt sain energy pickup, that's just a momentary reverse time and extend the fading light daylight. Yes! Yes! Nyt mun pitäis saada vielä, jee, mä sain senkin vielä. Mut mun pitäis saada vielä lisää noita tehtyä, että mä saan niinku lisää näitä kykyjä niin. Mutta mun pitää nyt hetki katsoa, että onko tässä nyt se hyppynappi jossain, joten ottakaa hetki. Okei, elikkä ei tässä niinku oo vielä hyppy, että mä en oo saanut sitä upgradea siis vielä. Elikkä mun pitää vaan jatkaa pelaamista niin pitkään, kun mä saan sen upgrade. Ja tuolla mä hidastan niinku vähän niinku aikaa, toisin sanoen, että toi aurinko ei puto niin nopeesti, niin noita on hyvä keräillä silleen, niin sä saat niinku sitä pidemmälle mentyä. Jee, tuossa. Yeah, yeah, here we go. Yeah, yeah. Ja ota se sininen. Yes, juuri noin. Ja siitä, yeah, ja mikä, mä todella paljon on tykästynyt myös siihenkin idean. Sori lintu, mä nyt vähän streifasin pois sun tietä. Niin myös mitä paljon tykkää tästä ideasta on just se, että tää on tosissaan tää on tehty Unitylle, joka on semmonen game engine, jota mä oon itekin ihan hitusen opetellut. En siis todellakaan mitään hirveetä on opetellut, mutta on kuitenkin niinku yrittänyt opetella sitä. Jos mä joskus voisin jonkun oman pelin tehdä, koska mä haluaisin sitä tehdä todella paljon. Mutta siitä ei niin enempää. Yeah! Kohta tulee tuo Perfect Region. Kohta tulee se, että pitää saattaa noita vitja kaatuvia pilareita, jotka on piikki minun lihassa. Puuuus! Ja aurinko nousee ylemmäs, että mä pääsen vähän pitemmälle. Okei, okay, huu. Ja tää musiikki on mukavan tämmönen zen-fiiliksen, että sä niinku sä todella helposti pystyt, ei vitja mä päädyin tähän. Ei, fuck! Mä käännyn aina liikaa tuossa yhdessä kohtaa, niin sit mä en niinku en saa niinku kääntöä tarpeeksi nopeasti. Nyt mä sais core multiplier. Yay! Yay! Yay!
mä sais sen. Anyway, ja tää on tosi addiktoiva, niin kuin varmaan näette. Tää on tämmönen, mitä sä voit vaan niinku hypätä ja pelata, ja sit sulla on niinku avaa super hauskaa, ja sit oot silleen, että mä haluan pelata seuraavan rundin, koska mä pystyn parempaan. Se mikä on aina addiktoiva näissä niinku endless runnereissa on se niinku just se fiilis, kun sä tiedät, että sä voit tehdä paremmin koko ajan, joka kerta, kun sä pelaat. Mitä mä nyt teen? Mä en oo saanut niinku yhtään noita juttuja. Okei, tää on tosi huono rundi. Mä sanoin, että pistetä ei niinku en ollenkaan. Siitä sä, ei! En saanut perfect regionia, vitja. Mä en tiedä mitä mä, tää puhuminen ja tää pelaaminen on aika vaikeeta mulle. Vaikka mä oon tehnyt sitä jo yli 2 vuotta melkein. Okei, tai melkein on jo mennyt yli 2 vuotta. Niin näissä Edler-runnereissa on se, että nämä on tosi addiktoivia, kun sä tunnet sen idean, että sä niinku pystyt parempaan joka kerta, kun sä pelaat. Ja sit sä oot silleen, että ei vitsi, tein ton virheen tossa, että mä haluan kokeilla uudestaan, koska niinku mä pystyn parempaan, mä pystyn. Niin se on niinku, se on se addiktoiva puoli siinä, että mä rakastan näitä sen takia näitä Endless Runner-pelejä. Tää Reistesan on ihan supersiisti. Tää on muuten puhelimille paitova, mä en edes tiennyt sitä, että on niinku puhelimelle silleen, what? En oo varma, mille kaikille puhelimille, koska OS aina vaikuttaa, mikä vaikuttaa. Okei, nyt mä teen tän. Yeah. Ei mitään liian nopeita liikkeitä, niin tää menee täysin fine. Yes! Ei liian nopeita liikkeitä pitää. Okei, nyt tulee vähän meitä paikkoja. Yes. Oh yeah. Yeah. Ja minä mä oon menossa aina. Siinä oli varjo. En tykkää varjosta, koska mun aurinkoenergia toimiva juttu se, niin ei oikein tykkää siitä. Yes. Ono. Se paniikki, mikä iskee tossa, kun sä niinku yrität olla silleen, että mä en osu nyt mihinkään. Yes, nyt mä saan jumping upin, eli mä pystyn nyt hyppäämään vihdoinkin. Niin tuota, se hetki, kun sä kuvittelet silleen, että se niinku onnistut ja sit sä oot niinku semmonen, just näet semmosen raun, oot silleen, mä menen tohon ja sit tulee hirveä paniikki siinä on silleen, että ei mä en osu siihen. Mä rupeen näistä reiffaamaan tälleen niinku eestä kanssa sitten tätä ohjenta vaan silleen. Ja siitä ei tuu ikinä hyvää, kun mä tein sillä tavalla. Okei, nyt mä yritän saa tän perfect regionin ja tän ykkösen, koska come on, mä oon vetänyt tän 5 minuutin kertaa kohta. En kyllä niin monta kertaa, mutta kuitenkin. Uuush, hehehehe. Tää on hauska, tää on superhauska. Kiitos Parau. Tää on niin superhauska. Boom! I know. Sä et tykkää niistä. Ja se on aina hauska, koska mä aina yritän mennä näistä samoista niinku reiteistä, vaikka mä voisin mennä eri reittejä, mutta kun mä tiedän, että tää yksi reitti toimii, niin sit mä oon semmonen nössö ja mä en niinku uskalla mennä toiselle reitille. Myöhemmin tässä pystyt niinku noita jump upgradejakin niinku pitämään enemmän kuin yksi, koska nyt mulla on vaan yksi noita. Vitja, pilvi mee pois tieltä! Pilvet on mun vihamiehiä, koska ne haluaa peittää ton kauniin auringon tuolla taustalla. Ja sitten niinku olla vaan silleen, no. Nyt mä, jos mä teen niinku tosi nopee sitten niinku liikkeen, niin tässä pystyt tekemään ton niinku systeemi, että sä niinku teet silleen semmosen niinku vähän niinku barrel rollin. No nyt pitää olla vähän varovaisin, koska nyt otetaan ihan raossa, mutta nyt mulla on tuo loikka juttu, jolla mä voin loikata, jos mä iskee pelleikki niinku noin, niinku näette, mutta niinku näitä tää hyppää ihan perhanan kauas. Tuolla yllällä olisi ollut tommonen kolmikko noita vitja pisteitä. Okei, nice. Kohta tulee se kohta, missä mä feilasin. Tai sitten en nähtävästi. Ei! Vitja, no pilvet on kyllä täysin mua vastaan, herra jumala! Ei saa olla tollasia ilkeitä. Pilviä, nyt on pakko loikata. Yes, mä sain sen. Nouse orko takaisin. Sinä et putoa minun silmissä. Paitsi sä putoot. En mä voi komennella sulla, koska katso luonnonvoima. Okei. Okay. Region 3. En muista yhtään, mitä tässä voi odottaa. Hyvin on saanut nyt näitä... Mulla on 11 modifier, jota on aika siistiä. Okei, nyt kun nähtiin, että tää menee vähän nopeampaa, joten mun pitää nyt taas keskittyä. Mä ehkä saatan puhua jotain diipadaapaa ihan vaan siksi, että mä saan piettyä videon. Mulla ei ollut loikkaa! Mä unohdin täysin, mulla ei ollut loikkaa! Ei vittu, come on! Magnet! Nice! Mä haluan equipmanta sen, koska mä pystyn nyt niinku equippaamaan mun alusta niinku pidemmälle, että mä saan niinku asioita lisää. Multiplayer! Yes! Come on! No mä tiedän, mä oon niin hyvä. Joo, mä tiedän. Mä haluun korpyrkyä. Joo, se on siinä. Okei, cool. Let's go. Tää on niinku... Mä en edes tiedä niinku millä tavalla niinku tämmösen... Okei, mä ajattelin, että mä voisin mennä eri kautta vähän niinku... Se ei toiminu! Mä haluun kokeilla tuota uudestaan. Toi oli siisti kohta. Mä haluun kokeilla. I want to. Se oli jossain täällä. Tuolla. Ja se rampi on. I'm coming for you.
Mä saisin nice. Tuo oli siistiä. Mä haluun lisää löytää tollasia. Mä antaa tommosessa kivaa haastetta. Eihänkö tää muutenkaan tää peli olisi haastava mitään. Tää peli on ihan jumalattoman haastava. Apua, apua. Missä täällä on pisteitä? Mä haluun pisteitä. Siellä on vihreä jumppu. Täällä on pakko, että jossain olla näitä sinisiä. Missä täällä on sinisiä? Siellä on yksi. Nyt menisin mennä kyllä vähän liiotteluksi tuo mun leikkiminen tossa. Ehkä mun pitäisi lopettaa leikkiminen olemaan pelata kunnolla. Mulla on yksi jumppi, kiitos. Mä en tarvi enää toista. Okei, here we go. Multiplayerita, kasvatetaan multiplayerita. Sitten mä missaan vaan noita sinisiä niinku like nobody's business. Yes, perfect reason, yes. Oh yeah. Anna mulle multiplayerit. Ei mä en saa käyttöä tarpeeksi nopeasti. Sääkli lintu, mä en tykkää susta enää. Me pois, me pois. Me pois sun elämästä. Mä menen tänne suuntaan. Okei, se oli virhe. Se oli niin virhe. Se oli niin virhe. Mä en saanut suoritettua itse tarpeeksi hyvin. Me vedetään vielä yksi. Me vedetään vielä yksi. Tai riippuu miten pitkälle mä pääsen. Koska vitja, mä en voi lopettaa. Tää on liian addiktoiva. This is my new addiction. Mun ei olisi pitänyt tätä peliä ladata. Tää on aivan liikaa mulle. No, miksi mä tein tätä? Okei, vielä yksi. Mä oon täällä vielä viiden kerran jälkeen sillä. Vielä yksi! Vähän niinku baareissa ollaan niinku loppuvaiheessa sillä. Vielä yksi, kiitos! Ei sentään. Mä en edes käy baareissa. Mä oikein tykkäs siitä lifestyleista. Se ei oo ikinä ollut mulle. Mä en oikein ikinä ollut semmonen niinku... Mä ajattelin joskus, että mä olin ollut semmonen niinku tyyppi, joka kävisi baareissa. Mutta en mä oo, mä en vaan oikein tykkää siitä. Se ei vaan oo. That's not for me! Jos se on sulle ihan fine, se on ihan fine. Jos sä tykkäät siitä, niin sure. Mutta ite en oo tosissaan semmonen tyyppi, joka en käy baareissa, eikä mä oon hirveesti innostaa se elämäntapa. Plus se rahankulutus on ihan jumalattoman iso. Taas toiselta mä voin sitten kuluttaa sen rahaa ja kaikkeen muuhun turhaan, kuten peleihin tai figureihin. Ai pojat. Kuka minä olen sanomaan, kenenkä elämäntyyli on mitenkin. Koska mun... Mä en edes enää tiedä, mitä mä puhun. Ehkä mä vaan voisin olla niinku... Koska tämmöisessä peleissä, jossa niinku pystyy puhumaan helposti niinku mukana, niin... Se on sitten niinku... En mä tiedä, se on vaan niinku helpompi rupee puhumaan niinku kaikesta. Ja sit mulla on vaan niinku ajatus juoksee niin nopeesti, että mun on pakko vaan saada puhua siitä kaikesta. Okay. Nuo on kuumottavia. Minä en halua enää ikinä koskea niin. Oho, tossa ois ollut keltanen. Mä haluun keltaisen, koska sit mä saisin tota aurinkoa nostettua. Mä en halua, että se menee alas siellä. Ja noi varjot kasvaa tottakai sen mukaan, mitä tota... Mä hypätään yli näitten kaikista. Yes, siitä. Boosh! Mä en saanut sen. Niin se... Aurinko, kun se laskee, niin sitä isompia on nuo varjot, ja se sitten tottakai haittaa sua, koska sitten sulla on vaara olla pidempään auringossa. Ei kun pois auringosta, että se sitten sä niin kun menetät sun voimat tästä aluksesta. Come on. Yes! Paitsi se on melkein aurinko, älä mene horisonttiin! Sinä et mene horisonttiin! Yes, come on. Ja sit se keltainen. Boom! Se aurinko nousee takaisin! Okei. Here we go. Region 3. Tämä viimeksi buttfuckas mut, koska mä en osaa pelata. Mikä sä oot? Mitä nää ois on? Onks ne niinku blippejä, jotka lentää vähän liian matalalla? No. Aurinko ei. Aurinko sama. Sä oot ihan hirveen kirkas. Mä näen eteeni. What the fuck is going on? No. Aurinko! Hei! Aurinko no! Aurinko! You will not perish before me! Minä kuolen ensin kuin sinä. Fuck, mä en näe mitään. Oi, hyvä. Äkkiä, valo. Mä en nähnyt tuota kääntymättä. Tuosta on pakko loikata. Ei olisi ollut oikeastaan pakko, mutta mä tein sen. Okei. No. Aurinko! No! Äkkiä, ota se! Push! You can do this, aurinko! Aurinko, don't! Elä jätä mun aurinko! Come on. Vaan vielä jaksa, ota se keltainen. Push! Nosta se aurinko ihan vähän sen! Se ei nouse sieltä yhtään! Mulla ei ole mitään muuta kuin varjoa tässä maailmassa. I have nothing but shadows! Ja mun mauti alkaa hidastumaan ja kohta mä räjään. Se on keltainen. Joka jaksa, yes! Mä en oo ikinä näin pitkään vitiä leikkinyt tämmöstä kanssa. Mulla...
oli ehkä hyppy, tai sit mä käytin jo sen, joko mä sen käytin liian aikaiseen, tai sit mä käytin sen liian myöhään, tai sit mä ei ollut ollenkaan sitä loikkaa. Yes, word for the key. Nice. Ei nyt uudestaan, mutta mitä tän jakson tähän, joten huh, tää on addiktoiva peli. Jos teillä on ikinä niinku ajatusta, jos te haluatte joku addiktoiva niinku niinku endless runneri, niin suosittelen Reistasania. Reistasania on vittien hauska. Joten, ja kun toi kerran puhelimilla, niin tää on oikeastaan aika hyvä siinä mielessä. Joten, kiitoksia taas, kun olette mukana. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, päätä tykkänäppi tuolta alapuolelta. Arvostaa todella sen teette. Musiikkakaverit ja kaverit tuttais kelle vaan. Musiikkapisa oikein kaunen. Nähdään taas ensi kerralla, ja se on moi moi!